kaupungin. Seuraamaan ehdokkaan maanantaita ja tällä kertaa olen täällä Auroran sairaala-alueella ja käväsin tuossa kahvilla ja moni ei varmaan sitä tiedä, ei ole tullut puheeksi tässä, mutta aikoinaan aloitin tuolta Helsingin yliopiston IT-erikoisasiantuntijana ja tuolloin ennen sitä työ rupeamaan, niin kävin sitten työpaikkahaastattelussa tuossa Lapinlahden mielisairaalassa. Ja silloin siellä vielä oli 2010 vaihteessa, niin siellä oli toimintoja ja muistaakseni siellä oli tämä anorektia osastot ja sitten joitakin muita toimintoja vielä toiminnassa, mutta siellä tosiaan liityin sellaiseen EU-Psitri-projektiin, joka oli tämmöinen EU-projekti, jossa kerättiin näyttöön perustuvaa referenssi- ja viitelähdetietoa hoitojen vaikuttavuudesta. Ja se työ taas liittyi tällaiseen maailmanlaajuiseen Cochrane-yhteistyöhön. Ja pääsin sitten sen projektin myötä myös olemaan mukana tässä Cochrane-työssä. Ja tosiaan tämä EU-Psitri-projekti poiki tuloksena sitten tällaisen selainpohjaisen sovelluksen, jonka kautta sitten kuka tahansa, niin ammattilaiset kuin sitten tavalliset asiakkaatkin pääsivät katsomaan eri hoitojen vaikuttavuutta ja sitä, että mikä on niin kuin paras niin kuin tämän niin sanotun Cochran näkökulman kautta vaikuttavin tapa hoitaa potilaita ja se oli oikein mielenkiintoinen työrupeama ja pääsin sen kautta sitten, kun tehtiin sitä Cochran katsauksia, oltiin mukana siinä keräämässä dataa niin kuin ympäri Eurooppaa, niin pääsin sitten näihin Cochran-konferensseihin. Erityisesti mieleenpainuvin matka oli tuonne Melbourneen, jossa sitten Cochran yhteisö kokoontui ja tosiaan se yhteisö oli niin laaja, että se koko konferenssikeskus oli täynnä sitten tätä näyttöön perustuvan lääketieteen osaajia ja se oli oikein mielenkiintoinen työrupea, mutta tosiaan vielä siitä EU-Psitri-projektista sen jälkeisestä ajasta, niin sen projektin jälkeen, tai itse asiassa se projekti jatkui sitten Stakesissa, jossa olin sitten muutamia vuosia mielenterveysryhmässä töissä ja siellä tein sitten näitä rekisteritutkimukseen liittyviä asioita. Mutta siis se syy tosiaan, että miksi nyt olen täällä Auroran sairaalan pihalla, on se, että tahdon tuoda esille sen, että miten olen ehdokkaana siis perehtynyt myös sitten mielenterveyspuolen asioihin, vaikkakin sitten oma ammattitaustani on aivan eri kuin antaisi ymmärtää. Ja tosiaan niitä tekemieni julkaisuja voitte sitten lukea tuolta laittaa Googleen hakusanan
hakusanan ja voitte sieltä sitten katsoa, että missä kaikessa olen ollut mukana liittyen mielenterveyspalveluihin. Eräs laaja hanke, joka tehtiin, oli tämmöinen Merttu-hanke, jossa kartoitimme koko valtakunnan mielenterveyspalveluiden vaikuttavuutta, ja siitäkin löytyy sitten julkaisuja netissä. Mutta tosiaan, jos mennään tähän kaupungin mielenterveyspalveluihin, niin tämä Laakso ja Auroran kokonaisuus on siis yksi, ja sitten näitä poliklinikoitahan on sitten myös Malmilla ja Vuosaaressa. Muistaakseni Vuosaaressa on tuo psykoosipoliklinikka, samoin Malmilla. Ja sitten tuo päivystys on tätä nykyä tuossa Hartmanin sairaalassa. Ja Helsingissä on vuosittain noin 30 000 asiakkuutta täällä MT- ja päihdepuolella. Ja henkilökunta on tässä mielenterveyspuolen ja päihdepuolen yksiköissä niin tollainen lähemmäs 1400. Ja he tekevät oikein vaikuttavaa ja erinomaista työtä helsinkiläisten mielenterveyden eteen. Ja sitten ehkä se painopiste sitten tulevaisuudessa tulee olemaan se ennaltaehkäisevät toimintamuodot ja menetelmät, mutta siihen nyt sitten on vielä aikaa. Mutta sellainen seikka, joka liittyy just nimenomaan tuohon ennaltaehkäisevään, niin se on hyvin tärkeä, koska hyvin usein sitten unohdetaan sellainen seikka, että kun annetaan asioiden mennä niin kuin liian pitkälle, niin sitten niiden korjaaminen on kovin ongelmallista ja sitten kallistakin. Ja tähän nimenomaan aion sitten tulevana valtuutettuna puuttua, että asioihin puututaan ennaltaehkäisevästi ja riittävästi panostetaan sitten tuohon ennaltaehkäisevään puoleen. Se on hyvin, hyvin keskeinen asia tässä nimenomaan mielenterveyspuolen asioissa. Toivottavasti tämä nyt kuuluu, siellä ei ole nyt tällä hetkellä vielä katsoja, mutta tämähän tallentuu sitten sinne Twitchin arkistoon ja sieltä on sitten nähtävissä tämä koosteeni nyt sitten maanantailta. Ja kuten aikaisempinakin kertoina, niin pyrin tekemään näitä ehdokkaan päivärutiineista näitä koosteita, jotta sitten tiedätte, että mitä kaikkia se ehdokas Ekvist tekee tässä niin kuin tämän ehdokkuuden myötä. Ja tuossa jo katselin alustavasti noita tapahtumapaikkoja, niin yksi semmoinen paikka, jossa tulen sitten ihan telttailemaan, niin on tuo Malmikartanon aukio. Ja kaikki ovat tietenkin tervetulleita katsomaan sinne ja tapaamaan ehdokkaita. Eli olemme siellä tämän meidän jotain tolkkua tiimiläisten kanssa. Sitten kierrämme lähiöitä ja toivon, että tulette sitten myös keskustelemaan myös sitten näistä mielenterveysasioista. Mutta hei, tällä erää päätän raporttini täältä Auroran piha-alueelta tähän ja palaamme näissä merkeissä huomiseen. Moi moi!